No niin. Taas kaikki. Hallille on tultu käväsemään. Jotakin pientä on tässä. Tässä, mutta ei ole kyllä tallissa kovin paljon ehtinyt tässä touhua. Niinpä. Se mitä se muuten tuolla metässä teit jotta? Kävi yhden semmosen aika huonon männyn kuotamassa. Aha. Se on huomasin kesällä tuolla, että siinä on sillä aika ylhäällä sillä puussa, niin semmoinen. Siitä on varmaan joskus oksa lähtenyt tai sitten se on vioittunut jonkun toisen puun kuavasta, niin siellä on semmoinen ihan aika pitkä lahokohta sille. Okei. Niin puuttu kaarnut, niin että se kuitenkin katki ja sitä väliä. On se aika niin. Vähän näköinen nissi. Ja siellä sahapuuks otit sen? Niin, otin tuohon sahalle joskus. No hyvä. Hyvä homma. Tarvii aina lautaa. Niin. Sitten kyllä. En tiedä, kuvattiinko kesällä tuli se yksi Setrikin etuakselista semmoinen irtoakselin. Sen ei, tuossa, on varmaan sen, kuvattu. Niin, no en ole varma, mutta ei. Sen tuossa purkosipasin, niin siitä nyt joo. On osia. Ja tässä on yksi vanhemmankin 20-sen Nissanin taka-akseli. Joo. Mutta nuo pikkuripleet on pääasiassa Setrikin etuakselia. Joo. Ja tämä olit nyt tehnyt tämmöisen. Niin, tämä kärri on ollut tuossa akselista, niin tässä oli maamoottori alkujia, mutta sitten laitoin siihen vaan vähän laatuja tuohon ja siinä on hiekka puhallettu vaikka sun mitään. Joo. Mutta arvelin, kun pieniä osia sinne, jotka sinne pysymään tämmöistä verkkoa tuolla teräsverkkoa tuossa kylmällä puolen vieriksi, niin yksi palaaminen, josta on vaan aina eesti ja eesti siirrellyt. Ja nyt sitten johtui mieleen, kun kärri on tässä, että hitsi, että jos tuohon tekee vähän lisää laatuja, että sopii tuon pohjan, niin nyt siinä pysyy pienemmät osat hyvin. Tuo on kätevä. Tuo on tosi kätevä. Ja on vahva verkko, ei sitä niin hiekka heti sitä. Ei se heti, kyllähän se aikoo miten sitä kuuluu, mutta ei tässä niin paljon jo hiekalla puhallella. Niin. Siitä olisi mihinkään häviämässä. Tuo on jotta karkastuu verkko, se on aika kova. Joo. Se niin kuin hitsaamalla sitä jälkeen se on minkäkin, niin se vaan murtuu yhden heti. Se on joo. Aika jäykkä. Jännästi punottu. Jotta se nyt saa olla siinä, onpahan hyötykäytössä lopulta. Se on jonkun vuotta tulla ollut. Niin. Oottanut onnesi. Se on hiekka puhaltanutkin, jotta. No, onko tuo maalia? Tuohon pohjaa vähän oikaisin, siinä oli semmoista pientä painaamaa. Niin tuosta palakin pohjasta, niin siihen sitten hiasin vaan viiperillä, niin pikkusen laitoin pohjaveriä ihan vaan hunnun siihen. Okei. Okay. Vielähän me se hiekka puhalla, mutta niin, ettei lähde suotta ruostumaan tuosta. Niin kuin varaston viet. Niin eihän sulla vielä ole tarkoitus se trikkiä ruveta tekemään. Niin näitä on vaan pikkuhiljaa valmistellut osia. Niin. Tätä tässä vähän puhistelin. Tämä tähän yllättävän hyvä. Ei hirveän huono ole tämä akseli. No ei kyllä ole. Varmaan silti vielä olisi pikkusen aavistuksen verran parempi tulla paikalla, mutta lähinnä sitä nyt ajattelin tässä asiassa, että jos sitten kun rupeaa laittamaan, niin tekisi valmiiksi akseliston hiekka puhaltaisi ja maalaisi ja olisi, niin sitten kun se milloin vaihtaa sinne semmoisen maalaton siisti akselin, niin se on sitten silleen vähän niin kuin lennosta tapahtuva asia. Ei tarvitsisi pitkään sitä ilman akselia niin säilytellä auttaa. Niinpä. Pysyisi silleen niin kuin mahdollisimman paljon niin omilla liikkuvassa kunnossa. Niin, ja sitten tolleen kun osina laittaa, niin onhan sen helpompikin ne laittaa. Sitten jossain vaiheessa, kun näitä pikkuhiljaa valmistellaan, niin on sitten joku visko-osia paikalla. Niinpä. Kyllä, kyllä. Mutta tosiaan niin ei sulla vissiin ole Setrikin laittu nyt vielä silleen tapetilla, kun on ei, tässä muuta ei, vielä. Kyllä sitä varmaan saattaa olla, että talve aikaa jotta sille tien, mutta sen aika näyttää sitten minkä verran. Niin. Niin, kun on muutakin tässä, aina tekemistä. Tässä on kyllä vähän kartalla muuta. Siis kartallahan olisi vaikka minkä näköistä merkkiä, mutta mutta meinasitko se sitä muuta? Sitä yhtä. Sitäkin. Niin, joo. Kyllä, kyllä. Joo. Ei projektit lopu. Ei projektit lopu. Niitä on kyllä ihan siis vähän koettanut toppuutella, mutta sanoisin, että lista on niin pitkä, että ei keksi kaikkea edes luetella. On visioita ihan liikaa. Niin sitä on itselläkin. Niin sitä on itselläkin. Ja vaikka mitä pitäisi tehdä, kyllä siis kaikenlaista kiinnostavaa ja kivaa.
Nyt minä kuitenkin aion lähteä sitä hupparia aloittamaan koneella. Joo. Yöllä vielä laskelmia tein uudestaan, kun tuntui, että ei se nyt ihan, mutta en tiedä. Jospa se nyt menisi. Tämmöiset on Setrikin alapallonivelit. Joo. Nämä on jotensakin tuohon, mitä on tottunut tässä vaihtelemaan normiaottoon nähden, niin aika reilun kokoisia. Joo. Luulisi kestävä sitten. Kyllä kai ne kestääkin aika hyvin. Onhan se aikana se ollut laatuauto. Tuota suojakumia mennyt, mutta näissä aika monessa on vielä rasvanipaat. Joo, joo. Aika hyvä. Yläpallonivelissäkin on rasvanipaat. Nämä on suurin piirtein sen kokoiset, mitkä monessa alapallonivelissä. Joo. No onhan noilla melekonen ero. Alatukivarret on tämän näköiset. Mhm. Nuokin on aika jäämeerät. Joo. Eikö nämäkään oikeastaan ole niin mistään kohtaa silleen pehmentyneet? Ei, aika hyvää tuo. Hiekalla hulumaatta ja muualla, niin nämä on käytännössä kuin uudet. Niin, niin. Jousetkin on kyllä isot. Jouset on kyllä ihan järjen. Pitää sanoa, on kyllä ison näköiset. No on semmoset. Joo. Pintaruosteiset onhan ne, mutta jotenkin voi vähän hulumaatta ja muualla. On. Siellä niitä osia on. Mitäs osia nuo tuossa sitten on? Siinä on etuakselin liittyen, se on tämäkin. Tässä on vakka ja tanko ette, ja sitten on nämä pitkittäiset tukivarret tuohon, jotka menee alatukivarassa. Joo. Nämä on niin kuin tavallaan sillä etupuolella akselia tulee tuonne lähelle puskurin alle, täällä on vetolenkit. Joo. Tämä on nyt just nurinpäin, se on niin kuin oikeasti tosiaan. Vetolenkit? Tarkoittaako se auton veto? Niin, niin se on monesti vetämään. On, tai sidontalenkit tai vetolenkit tai mitä nyt. Niin, se joutuu vetämään. Mutta nuo ainakin varmaan tässäkin autossa kestää kiskoon aika paksun näköisesti. On. Monenlaista. Joo. Semmoista peliä. Mutta siellä oli taas saanut lahjoituksen. Niin, se voi pienen museojuttu. Katsotaan se, kunhan tuonne sisälle joskus illemmalla. Joo. Niin katsellaan se sitten. Mä voisin kyllä käydä siellä tässä ihan. Joo, siellä. Tuu käymään. No mie tulen käymään. Tuuhan käymään, kun meillä. Ihan meillä käymään. Kohan vastassa pieni koiranpentu. Pieni koiranpentu, siis meidän oma koira on aina pieni koiranpentu meille. Kohtahan se lumet sullaa pois. Kuulemma. Sulas vaan joutanut, eikä tulisi ihan heti, satas vettä ihan älyttömästi. Saatais myökin vettä. Sanoo pieni. No siellä se pieni koira on. Siellähän se on, puhki. Siellähän se on. Pieni koira. Lähet tähän käymään sisällä. Taisi olla koiran välillä sisällä. Ja. Nyah. Mitä sulla siellä on? Mitä? Eipä sulla, onko sulla lamppua? On mulla lamppu. Mitä mikä haluat nähdä? Et oo asiaa. Mitä? Mitä? Ei se, onko se menossa vai eikö ole? Kyllähän se jonkunlaista jälkeä teki se kone. Eihän tässä mitään.
Pyörätkin veti, vaikka oli väärinpäin. Mien kyllä nää tulla sinne, mulla ei ole lamppu mukana. Tässä oli vähän kuin niin epätasaista maata, niin tietyssä kohti vähän kovempi homma. Tehän älä pissi nytten, niin se täyttää pissi haluta tehdä. Teepä pissi. Se oli se asia, että pissille. Niin. No se tekee. No hieno tyttö. Asia oli. Näytähän vähän sitä valloa mennä. Niin tässä oli tämmösiä epätasaisia, niin sit se oli vähän huono vetämään se. Tai ei se ollut huono vetämään, mut paremminkin silleen niinku poukkoili. Meikäläinen huonoilla jaloilla sai mennä, nyt pysy perässä. Tässä alamäessä. Mutta kun tulee routa ja tasoittuu tää maa, niin se on ihan hyvä. Tänne metsään sille ei pääse. Tässä on niin paljon epätasaisuuksia, että ei, eikä mahu edes kaikkien kohdissa. Mutta ihan turha sillä sinne on lähteä. Joo, käy vähän kahtomassa semmonen kiva juttu. No niin. Napsukkakki. Katsotaanpas nyt, mitä sitä on saatu. Siinä on vielä entisetkin. Ei niitä vielä siinä pöydältä on raskittu mihinkään vii. Ei suinkaan. Ei missään nimessä. Ei suinkaan. Joo. Sitten tuota tänä päivänä niin sitten sain tuossa kulukissani sulttaani. Sulttaani paketin. Nyt on sulttaani tullut. Tämmönen. Arvioikapas, mitähän tuo on. Pieni hetki, annetaan teille mietintäaikaa, että mikähän tuo on. Mikä on tuo sulttaani? Mie kyllä ensin ajattelin ihan muuta. En tiennyt tuommoista olevan olemassakaan. Mitä tuon? Turkkilais-suomalainen sekoitus. Turkkilais-suomalainen. Voi että. On kyllä muuten aika hieno paketti. Ihan mahdottoman hieno. Vitsi. No nyt se näkyy jo. Limingan tupakka. Onkohan ne pötkytupakoita vai mitä? Varmaan. Vai olisiko se semmoista piipputupakkaa? Okei. Okay. Niin. Tässä katsotaan vastaukset tullut. Haiseeko se millekään? Ei varmaan enää haise. Kami haista. Kyllä siinä vielä semmoinen no jonkunnäköinen etäinen mieto. Voi että. Saiko siitä, siinä on hinnat ja kaikki, niin se paljonko se on maksanut? Ootas. 50 grammaa ja oliko se 50? Hinta veroineen 50. 50 grammaa. Ja sitten alarannossa on siinä samassa hinta. Niin, mikä tuo 50. Eikö se ollut enemmän? Ei, tuossa lue. 50. No niin, no 50. Onko se 50 markkaa varmaan? Markkahan se on. Tuolla on verot. Joo, valmistevero on 10, lisävero 6 € ja yhteensä 16. On Suomessa osattu jo silloin verotta. Sulttaani piipputupakka. Joo, on hieno. On hieno. Näytähän vielä sitä kuvaa oikein läheltä tälleen. Vähän näin tuo valo tulee. On siinä sitä kuule sulttaani vetelle piipusta. Isä olisi tykännyt nähdä tuollaisen paketin. Isä oli viimeisen asti piipumies. Tästä koitettiin vähän tuota ehtiä nettitietoa, mutta vielä en päässyt käsityksessä, mutta varmaan joku tietää, miltä vuosikymmeneltä tämä on. Niin, siinä ei mitään aikaa. Mutta veikkailtiin tuossa, että tuota, ehkä se on 60 tai 50 lukku. Oi että. Kenties, mutta tuota, joku joka tietää, niin voi tietysti mainita enemmän asiasta. No hyvin niin. Onpa kyllä tuota, Lenssi kyllä löyti tämmöisen tuotteen. Löyti? Löyti. Joo. Ja paljon muitakin tulee
Länsillä, kun tämän löytin, niin näitä vanhoja tupakkajuttuja suomalaisia, niin sitähän löytyy paljonkin kaikkea. Joo, tuo on kyllä hieno. Ja meni korvat tuolla ulkona. Mm. Mutta tämmöinen, pitkään se on saanut olla ja etetä, ei ole kukkaan aukaisu, se on ihan, ihan tehtäjillä oleva ihan paketti. Iskemätö. Tosin, että on jonkun verran päivän polttama, mutta... Niin, mutta siis tämähän on arvokas. Mutta päivän polttava aihe tälle päivälle. Niin, mutta tuo on arvokas, kun tuo on tuommoinen avaamaton ja noin, tuo on hieno. Tosi hieno, museolle kuule ihmetteltävä. Mm. Nyt on rotaloukut ja sulttanit ja kaikki huoltokirjat ja autokirjat. Niin. Tää on vähän tuota tämmönen... Mm. Näissä on vähän kummassakin näissä oikeastaan semmonen vähän tuota harhaanjohtava nimi. Niin on. Niin on muuten. Sille äkikseltään kuultuna niin voi kuvitella jotta ihan muu. Niin. Niin on. Jännä juttu. Mutta se on semmoinen sulttani. Mutta hieno tuote. Hieno tuote on sulttani. On se. Kiitokset. Ja on rotaloukku. Kiitokset vielä Hannulle. Tämä oli päivän yllätys. En olisi aamulla kyllä arvannut, että tämmöinen tässä päivän mittaan, että sulttanin saa. Niin. On kyllä. Kyllä ne on. Päivät on yllätyksiä. Niin. Kyllä se on. Kiitokset vaan tosissa Hannulla. Kaikkea jännää sitä on. Joo. Mutta se laitetaan tuonne kahvioon sinne sitten näitä, niin tehdään joku kiva kohta, missä on just tämmöisiä kivoja pieniä esineitä. Kyllä. Niitä voi sinne voisi tehdä oikeastaan semmoisen ihan hyllyn jonkun. Sieltä sitten katsella. Mennettä aikaa. Nämä on tämmöisiä arkijuttuja, arjen juttuja, niin kuin tuo rotaloukku ja sulttani. Kyllä. Mitä on ollut tosi paljon käytössä ihan ihmisillä, että eivät liity niinkään autoihin niin kuin nuo sitten. Joo, mutta tämmöisiin tunnelmiin. Tämmöistä tällä kertaa.